Lisää lämpöä. Lyhyt elokuva. Täällä kotona on ihan järjettömän kylmä. Palelen päästä varpaisiin. Ulkona on kylmä ja sisällä on vielä kylmempää. Olisipa lämpimämpää. Voisiko apu olla puhelimen päässä? Haloo, haloo. Täällä kylmän kodin asukas. Voitko auttaa? Haloo, haloo! Lämmittäjänainen puhelimessa. Tulen heti. Korjataan tästä. Väännetään tuosta. Parannellaan tätä. Ja mikäs mutteri täältä puuttuu? Kas niin, nyt on lämmöt kunnossa. Vihdoinkin. Nyt on lämmin. Kiitos lämmittäjänainen. Elokuvan ideoi ja ohjasi Veera ja toteutti Keltainen taidetyöpaja. 2025. Lisää lämpöä koteihin.